Morjesta, pitkästä aikaa, uutta videoa ajattelin taas tehdä. Nuuksiosta vierähtänyt jo useampi viikko. Aika vierähtänyt aika nopeasti. Mulla iski kunnon räkätauti heti kisan jälkeen oikeastaan, pari päivää kisan jälkeen. Mulla ei ole useampaan vuoteen ollut kunnon flunssa, mutta nyt sitten iski kunnon flunssa. Siinä sulle viikko, reilu viikko meni sitä paranellessa, mutta nyt on päässyt taas hyvin treenin pariin. Ja huomenna sitten tarkoitus juosta Helsinki City Traili 14 kilsaa tuossa kotipolulla keskuspuistossa ja semmoinen hyvä valmistava treeni ennen vaarojen maratoni tai juoksen 65 kilsaa vaaroilla ja se on 2 viikon päästä. Ja tuli just pikku aamulenkiltä ja voisin näyttää vähän, että mitä mä syön päivä ennen kisaa ja sitten huomenna kisan jälkeen, että mitä tulee syötyä. Mutta tässä mä teen tämmösen smoothie. Täällä on ollut pakaste mustikoita, sitten 5 banaania, tämmösiä kypsiä banaaneja. Sitten yksi tämmönen taateli, 250 grammaa taateleita. Ja 2 omenaa, 1 kurkku. Ja pellavasiemeniä, aurinkosiemeniä ja hampusiemeniä. Tämmönen. Tästä mä kerkisin jo jonkun verran syömään, kun oli nälkä, mutta okei, tässä on mun perinteinen kisa edeltävän päivän dinneri. Kattilainen kaurapuuroa. Muutamat banaanit ja omenat sinne pilkotaan sekaan. No niin, huomenta. Se on kisapäivä. Kello on 8 aamulla. Heräilin tossa tunti sitten jo. Startti on 12 eli 4 tunnin päästä. Tässä on hyvin aikaa vetää hyvä aamiaine, sitten huolelliset lämmittelyt ja sitten lähtee kisaamaan. 14 kilsaa on sen verran lyhyt matka, että siinä on hyvä vetää ihan kunnon lämmittelyt, että kone lämpee kunnolla ja sitten pystyy juosta kovaa heti startista. Ja mulla on aika perinteinen aamiaine tässä. Mä vedin jo tuossa 0,5 litraa vettä naamaa ja sitten tässä mulla on 0,5 litraa urheilujuomaa, minkä mä vedän vielä. Eli chimpanzee, wild cherry, tosi hyvä. Ja sit mulla on tässä 3 kypsää banaania. Ja sit vielä yksi tämmönen chimpanzee-patukka, maapähkinä. Nää mä vedän tässä naamaa. Ja sit mä lähden varmaan tänne kisamestoille. Siellä on 24 kilsa startti on jo meitä ennen, tai täällä on 11. Lähden varmaan sitä katsoa sinne jo ja vähän pyörii sinne ja sitten lähtee lämmittelemään ennen kisaa. No niin, lähdin käppäilemään tuohon kisamestolle. Se on startin tuolta Eltsun kentältä, Elätärän kentältä tosta. Tuosta pari kilsaa himasta tähän pikku kävely ja haetaan numero ja laitetaan kammat kasaan ja sitten lähdetään ottaa vähän lämpöä. Kerkee varmaan just katsoa tuo 24 kilsan startin tossa. Tossa, just kun pääsin tuohon paikalle. Yes.
meni 2.4 startti. Tunnin päästä meidän startti. Saatte ottaa vähän lämpöä sitten. Niin, nyt on City Trail juostu, tuli just takas himaa ja tota, ei ollut kulkupäivä tänään, jotenkin tuntuu, että vähän voi olla, että vielä vähän vaikuttoi flunssa, joka mulla oli, että se oli aika sitkeä flunssa ja tota, nyt te vasta tällä viikolla päässyt semmoista niinku muutaman kovemman treenin tekemään ja tuntuu, että niinku juoksu alkanut kulkea vasta. Mutta kyllä sen tuossa kisa-aikana huomasi, kun mentiin korkealla sykkeellä pitkiä aikoja, niin kyllä sitä limaa vielä tulee tuolta keuhkoista ja joutui niistä aika paljon nenää siinä matka-aikana. Luulen, että se vähän vaikutti tuohon siihen, että ei ollut ihan paras kulku tänään, mutta ihan mukava oli juosta ja hyvä treeni tuonne vaaroille 2 viikon päästä. Ja, hienot järjestelyt taas Sambalta ja hieno juosta täällä ja hieno nähdä iloisia naamoja tuolla kotipoluilla. Mutta mä taisin olla sitten kuudes loppujen lopuksi tuossa 14 kilsan matkalla ja aika oli tuntia, 1 minuuttia, jotain 50 sekkaa taisi olla. Et se oli joku 20-30 sekkaa hitaampi mitä viime vuonna. Että jonkun verran jäin siitä, mutta aina ei voi olla ihan paras päivä. Toivottavasti 2 viikon päästä sitten vaaroilla kulkee vähän paremmin. Siellä sitten 65 kilsaa matkalla ja miksei kulkis. Mutta lähden nyt pirtelen tekoon. No niin, tässä mun on 2 litraa, kerkesin melkein puolet syömään, kun oli kova nälkä. Pakastin marjoja, mustikoita, mustaherukoita. Ja taisi olla 4 banaania, taateleita, 250 grammaa taisi olla. Aurinkosiemeniä, chiasiemeniä, pellomasiemeniä, 2 omenaa, 1 kurkku. Tässä mun päivällinen, tässä mulla kattilainen härkäpapurouhetta, Lojusniemen tilan hevi härkäpapurouhe, reilusti proteiinia ja muutamat keitetyt porkkanat siellä seassa. Tän näköistä, todella hyvää. 2 viikon päästä sitten Vaarojen maratonilla, juoksen 65 kilsaa siellä. Hyvät bileet tulossa. Nähdään siellä kaikki, jotka sinne tulee. Koitan sieltä saada taas jonkun kisavideon kasattua kasaan. Koitan tässä muutenkin saada muutamat videot tehtyä ennen sitä. Ja pistä kanava tilaukseen, ja sitten on vielä laittanut tilaukseen. Anna peukkuu tällä videolla, jos haluat nähdä lisää tämmöisiä. Ei muuta kuin nähdään taas seuraavalla videolla.